Hyvää päivää. Pyydettiin esittelyä siitä, että mitä radioamatööritoiminta on. Ajattelin nyt sinne lyhyen videon tehdä. Tuli ensin tänne ulos, koska täällä on tällä hetkellä vielä valoa. Tuossa on meidän koti. Ja sieltä lähtee tuommoinen itse tehty kaapeli tuonne metsään. Ja täällä se kaapeli jatkuu. Ja tuohon se päättyy ja tuossa linnunpöntöstä, jos näytän sormella, niin suunnilleen hetkinen, missäs kohdassa se on. Aika huonosti näkyy. Siinä kuitenkin ne kaapelit tulee tuohon ja siitä lähtee tommosia lankoja. Yksi menee tonne korkealle mäntyyn. Se on 7,5 metriä pitkä. Ja sitten tästä lähtee, tästä antennikaapelista lähtee niitä 7,5 metriä pitkiä lankoja muuallekin. Mä oon ton itse suunnitellut ja todennut, että se nyt jollain lailla toimiikin. Siirrytäänpä tonne sisätiloihin. Ai niin, ennen kuin menen sisälle, niin kerron, että joskus mulla oli tuossa tikapuissa semmoinen 6 metriä pitkä antenni, joka osoitti tonne taivaalle, mutta otin sen sitten pois. Sitten täällä sisällä se antenni tulee tämmöiseen radiovastaanottimeen. Ja tässä sitten on tämmöinen toinen laite, jolla se antenni sovitetaan sähköisesti tähän radioon. Tässä on tämmöisiä säätimiä, mistä voi kääntää ja tuulla ja nappeja. Ja siihen antenniin lisätään sähköisesti kelaa tai kondensaattoreita, eli sen sähköisiä ominaisuuksia muutetaan tuolla laitteella. Tuossa on toinen vanhempi laite, jonka mä oon itse rakentanut. Sen nimi on Elecraft K2. Se oli rakennussarja. Tuolla on virtalähde, josta saadaan 12 voltin jännitettä näille laitteille. Seuraavaksi ajattelin, että katsotaanpa löytyykö täältä suomenkielisiä, suomea puhuvia ihmisiä. Täytyy laittaa oikeat asetukset tähän radioon. Yleensä täällä on suomalaisia. Nyt ei kuulunut. No, siinä puhutaan venäjää, mutta en ole Venäjän ystävä, joten antaapa heidän jäädä rauhaan. Katsotaanpa vielä toiselta taajuudelta. Tuossa näkyy taajuus. Minä voin tästä muuttaa tuota taajuutta. Tuo on nyt 14 MHz ja vähän yli. Tavallisesti jos radiota kuuntelee, niin taajuus on noin 90 MHz tai 100 MHz, mutta tässä on 14. Tuossa nyt joku puolalainen juttelee jonkun, taisi olla englantilaisen kanssa. Mulla on sitten tämä radio on liitetty tämmöiseen isompaan näyttöön. Ja täällä on sitten toinenkin näyttö, jossa on muuta tietoa, kerron siitä kohta lisää. Sitten tässä on tämmöinen sähkötysavain, jolla pystyy lähettämään morseaakkosia. Mä näytän kohta, miten se tapahtuu. Niin, morseaakkosia ajattelin näyttää. Laitetaan ensin tuolta radiosta oikea lähetyslaji päälle ja sitten säädetään. No niin, nyt se pitäisi toimia. Joo, nyt toimii. Eli nyt tuolla on tämmöinen viisari, joka näyttää forward, eli tuonne ulospäin lähtevän tehon. Montako wattia sinne lähtee. Tuosta pystyy katsomaan. Nyt kuuluu morseaakkosia. Tuossa mä kysyin, että onko tuolla taajuudella ketään muita ja
Ei siinä tunnu olevan, kun siinä on hiljaisuus. Mä voin tähän nyt lähettää. No niin, siinä lähetin tommosen kutsun. Suomessa toimii semmoinen viranomainen kuin Trafi, joka antaa autoille liikennemerkit kuin autoille rekisterikilvet. Niin se sama Trafi antaa radioamatöörille tämmöisen oman tunnuksen. Ja tuossa on minun radioaseman tunnus Oscar Hotel 6 Kilo X-Ray Lima. Ja se käytetään samanlaisia tavausaakkosia kuin mitä sotilaat käyttää ja monet viranomaiset käyttää radioliikenteessä. Tuossa on sitten kartta, jossa on nähtävillä, kun laitetaan, nyt ollaan tuommoisella taajuudella 24 MHz ja siinä kuuluu tuommoista ujellusta ja se ujellus on nähtävänä omiin silmin tuolla. Oikeastaan se näkyy parhaiten tuossa. Siinä on 1, 2, 3, 4, 5, 6. Siinä on toistakymmentä lähetystä. Nyt on enemmänkin, noin 20 radioasemaa, jotka lähettää. Ja sieltä tulee siis tekstiä. Tuosta me voidaan monitoroida, eli seurata sitä. Tuossa on nyt radioasemien tunnuksia. Siinä on italialainen ja eteläafrikkalainen ja ranskalainen ja espanjalainen ja bulgarialainen ja nyt tuli lisää espanjalaisia ja amerikkalaisia ja tämmöisiä. Ja tuolla on sitten kartta, jossa pystyy seuraamaan. No joo, tässä ei nyt näy koinkaan paljon liikennettä, mutta tuossa kartalla on nuo. Otetaanpa isommaksi tuo ruutu. Tuossa kartalla on nuo keltaiset ruudut on semmosia ruutuja tai semmosia pisteitä, mihin minä olen pitänyt yhteyden tämmöisellä digitaalisella lähetelajilla. Joulukuussa vissinkin aloitin, että Japaniin on tullut paljon yhteyksiä ja sitten Eurooppaan tietenkin ja on tulla Afrikka ja onko muuten Uuteen-Seelantiin yhtään yhteyttä? Ei ole. On niitä kuulunut, mutta en ole saanut yhteyttä. Tämmönen. Täällä kokeilen, että syntyisikö siinä yhteys johonkin asemaan. Siinä on nyt tämmöinen ranskalainen, joka on kutsunut. Nyt mä lähetän sille oman kutsuni tuolla. Jaa, ei se vielä lähettänyt. Kyllä se odottaa hetki. Eli minä lähetän sille kohta Foxtrot 1 Japan Uniform Mike Oscar Hotel 6 Kilo X-Ray Lima. Nyt se lähettää. Se lähettää tuota riviä, mikä on tuossa noin. Minä kutsun nyt ranskalaista asemaa ja tuolta näkee sen lähetystehon. Sinne menee noin 25 wattia tällä hetkellä. Katsotaanpa vastaako se ranskalainen sieltä. Ainakin siellä jotakin liikennettä on, mutta se voi olla joku muukin. Ja tuosta ylhäältä näkee noita eri asemien lähetyksiä. Ei se vastannut minulle, se ei ehkä kuullut, tai sitten siellä oli joku muu. Sitten se, että miten se tämä yhteys on, voi niinku kuulua, niin tässä on tämä maapallo, ja mä käännän tämän niin, että Suomi on nyt tuolla. Ja jos halutaan ottaa yhteys vaikka tuonne Australiaan, joka on toisella puolella, niin se radiosignaali lähetetään ylöspäin. Ja täällä ionosfäärissä noin 200-300 kilometrin korkeudella on paljon atomeita, ioneja, joka aurinko varaa sähköiseksi. Ne heijastaa sen radiosignaalin takaisin maahan, josta se heijastuu takaisin taivaalle, se tulee takaisin maahan ja takaisin taivaalle. Ja sittenpä se onkin jo tuolla Australiassa. Tällainen yhteys toimii. Tätä hommaa voi tietenkin harrastaa monellakin tavalla.
Minäkin olen ottanut yhteyksiä satelliittienkin kautta moneen maahan ja sitten on kaikenlaisia kilpailuja ja erikoistapahtumia ja jotkut tykkää rakennella laitteita. Mulla nyt ei ole tässä muuta itse rakennettua kuin tämä. Nämä muut on ostettu. Näytöt on ostettu käytettynä ja läppäri on yli 10 vuotta vanha. Tämä on ainut uusi laite, tämä Jesu. FT710 on tuo laitteen merkki. Jos osaisi erilaisia kieliä, niin tässähän voisi puhua vaikka minkälaisten kanssa. Minä en osaa kuin saksaa ja englantia ja ruotsia ja suomea. Ja sitten tietenkin osaan käyttää tätä morseakkosten kieltä, se on vielä omaa kielensä. Nyt tässä näkyy kuuluvan paljon venäläisiä tällä taajuusalueella. No joo, tästä tulikin aika pitkä video, en tätä mitenkään leikkaa, joten jos katsoit loppuun, tilaa kanavani.